Nämä perussuomalaiset sitä alkaa pikkuhiljaa jo tottunut kaikkeen siihen ryönään ja kuonaan, mitä saattaa saada siitä, kun uskaltaa puhua ääneen avoimesti niistä arvoista, mitä edustaa, tai sitten ajaa eteenpäin sitä politiikkaa, mitä toivoisi Suomessa tehtävän. Mutta tänään sain semmoisen kansalaispalautteen, mikä sai mutkin hieman hämilleen, nimittäin peruskoulussa paneelin jälkeen mua tultiin haukkumaan avoimen rasistiseksi. Ja mikä mielenkiintoista, että näin luokaton palaute ja perustelematon ja täysin tarpeeton palaute ei tullut siis yhdeltäkään peruskoulun oppilaista, kuten voisi ehkä olettaa, vaan se tuli opettajalta. Eli paneelia seuranneelta henkilökuntaan kuuluvalta opettajalta. Ja tällä videolla mä vähän avaan sitä, että mikä tässä oli tää juttu ja toisaalta, että peilaan sitä hieman omaa politiikkaani vasten ja toisaalta sanomisiin vasten tässä paneelissa, koska mikään siinä ei ole rasistista eikä myöskään ilkeämielistä. Mut oli kutsuttu siis ties monen teenko paneeliin liittyen eduskuntavaaleihin ja olin siis tässä tamperelaisessa peruskoulussa paneloimassa. Ja miljö oli sikäli hauskaa, että peruskoulun sijaan meillä normaalisti vaalipaneet on lukioissa, missä on jopa äänestysikäisiä ihmisiä, mutta tällä kertaa saatiin paneloida nuorille, tarkoittaen sitä, että omaa viestiään pitää pystyä selittämään auki hieman kansanomaisemmin ja tavalla, jonka myös peruskoululainen voi ymmärtää. Ja paneeli menikin oikeasti aika hyvin, että panelistit koitti puhua enemmän niille nuorille sellaista selkokieltä. Käyttäydyttiin hyvin sivistyneesti, ei puhuttu kaikista raflaavimmalla retoriikalla ja kaikista kärkkäimmin, vaan meillä oli hyvä semmoinen yhteishenki siinä. Oltiin samanmielisiä muun muassa siitä, että nuorilta ei tullut leikata heidän koulutuksestaan ja heidän mielenterveyspalveluistaan, vaan niihin pitäisi nimenomaan panostaa. Erimielisyyttäkin meillä oli, mutta se oli semmoista sivistynyttä ja kaikille meille panelisteille ainakin jäi tosi hyvä fiilis siitä paneelista. Ja oletan myös, että yleisö tykkäsi siitä, siellä oli naurua, siellä oli käsiäänestyksiä ja siellä oli semmoinen hyvä tunnelma. Mutta yhdellä ihmisellä ei ainakaan ollut sitten niin hyvä tunnelma, nimittäin tällä opettajalla, joka tuli heti sen paneelin jälkeen, kun siinä alkoi oppilaat painumaan takaisin tunneilleen ja me panelistit alettiin tekemään lähtöä, niin hän tuli sinne eteen, otti katsekontaktin muhun ja sanoi siinä kaikkien panelistien kuulen, että sulle tämmönen palaute, että kielenopettajana mä oon tosi surullinen siitä, millaisen linjan sä oot valinnut ja että miten sä olit noin avoimen rasistinen. Tämä oli tämän kielenopettajan suora palaute mulle ja mä häkellyin siitä. Mä menin suorastaan sanottomaksi siinä, että mä vaan hymyilin ja olin, että okei, selvä. Ja opettaja siitä sitten poistui tämän jälkeen ja me jäätiin sitten panelistien kanssa ihmettelemään, siis toisten puolueiden panelistien kanssa ihmettelemään, olipas ihmeellinen tunteenpurkaus. Nimittäin edes vasemmiston tai vihreiden edustaja tässä paneelissa, joka oli kuulemassa tämän ulostulon, kumpikaan heistäkään ei nähnyt, että kyseessä olisi ollut mikään rasistinen ulostulo, mikä olisi oikeuttanut tämän opettajan purkauksen, vaan me oltiin puhuttu hyvin kesyllä tavalla, hyvin kesyistä aiheista. Mutta mä haluan tällä videolla hieman spekuloida sitä, että mikä on saattanut taas aiheuttaa tällaisen turhan rasismisyytöksen. Ja mä sanoisin, että siinä on 4 mahdollista syytä. Meillä oli nimittäin siellä tämmöisiä lippulappuäänestyksiä, jossa on punaista lippua näytetään, jos ollaan eri mieltä ja vihreitä, jos ollaan samaa mieltä. Ja siellä ehkä 10-12 kysymyksen patteristossa, mitä meille ehdokkaille esiteltiin ja jota me ei saatu sitten enempää perustella muuta kuin lappua vilauttamalla, niin yksi kysymys koski humanitaarista maahanmuuttoa, eli kannatammeko sitä vai emmekö. Äänestin siihen ei, kuten on perussuomalaisten linja. Sen lisäksi oli kysymys myös siitä, että tulisiko tämä translain uudistus, eli tämä, että voi vaihtaa omaa juridista sukupuoltaan miehestä naiseksi, naisesta mieheksi, tulisiko se ulottaa myös alaikäisiin, ja äänestin siihenkin ei, kuten on myöskin perussuomalaisten linja. Nämä on 2 mahdollista asiaa näistä äänestyksistä, joita ei siis sanallisesti perusteltu, jotka on saattanut aiheuttaa tämän rasismisyytöksen. Mutta sen lisäksi oli niitä sanallisia vastauksia 2 kappaletta, mitkä mä uskon, että on johtanut ehkä tämmöiseen rasismisyytökseen. Ensimmäinen näistä sanallisista vastauksista koski pakkoruotsia. Eli kun hän oli kielenopettaja, niin hänellä saattoi mennä hieman tunteisiin se, kun mä totesin näille oppilaille, että perussuomalaiset ainoana puolueena ei kannata pakkoruotsia, eikä haluaisi pakottaa teitä opiskelemaan ruotsin kieltä koulussa. Se sai huomattavan suuren suosion siellä yleisön keskuudessa, uskoisin näin. Moni sanoi, että ei haluaisi opiskella ruotsia, siis käsiäänestyksellä. Ja toinen mahdollinen kohta, mikä on saatettu tulkita rasistiseksi, oli kun totesin, että
Perussuomalaiset mieluummin panostaa suomalaisten nuorten mielenterveyspalveluihin, ja koska rahaa ei riitä kaikkeen, niin sitten säästettäisiin vaikka siitä ulkomaille lähetettävästä rahasta. Siinä on neljä asiaa, joista uskon, että joku sai aikaan tämän rasismisyytöksen, koska muilta osin tämä paneeli oli hyvin kevytmielinen, hauska ja uskoakseni myös viihdyttävä. Mutta jostain syystä uskoisin, että jostain näistä neljästä tämä opettaja sitten koki tarpeen haukkua mut rasistiksi koululla, johon mut oli nimenomaisesti kutsuttu edustamaan sinne perussuomalaisten linjaa ja puhumaan perussuomalaista politiikkaa. Ja kaikissa näissä neljässä tapauksessa, näissä neljässä kannanotossa, niin kaikki ne edustaa perussuomalaista linjaa, kaikki ne edustaa semmoista ihan normaalia poliittisia mielipiteitä, mitä ihmiset täällä Suomessa ajattelee. Siksi mä ihmettelin tätä tunteen purkausta. Se ei ole rasismia, että sä vastustat humanitaarista maahanmuuttoa. Siinä ei ole mitään rasistista. Me voidaan ajatella, että Suomeen tullaan pelkästään töihin ja elättämään itsensä. Se ei ole humanitaarisen maahanmuuton lähtökohta, ja sen takia sen vastustaminenkin on täysin ok. Meidän ei tarvitse ottaa tänne ihmisiä, jotka ei koskaan välttämättä työllisty tai pysty elättämään itsensä. Me voidaan vaatia tulijoilta sitä, että he kykenevät elättämään itsensä, että he kykenevät työllistymään, että he ei tee täällä rikoksia ja elää maassa maan tavalla. Siinä ei mitään rasistista. Kuten ei ole myöskään pakkoruotsin vastustamisessa. Siinä se on täysin itsestäänselvä asia, mutta saattaa provosoida jotakin kieltenopettajia, että heiltä ollaan viemässä leipä suusta. Sori nyt, mutta jos koululaiset eivät halua opiskella ruotsia ja sen oppimistulokset on niin huonot kuin pakkoruotsin on, niin ehkä olisi perusteltua oikeasti luopua siitä kielestä, vaikka te olette kouluttaneet itsenne ruotsin opettajiksi. Jotain järkeä tähän kielipolitiikkaankin. Ja sitten toisaalta translain uudistus. Translain uudistuksessa ei olisi mitään järkeä, jos se ulotettaisiin alaikäisiin. Tämä pitäisi niin kuin jokaisen ymmärtää, että alaikäinen ei ole kyvykäs päättämään omaa juridista sukupuoltaan. Mä en myöskään näe, että miten se voisi liittyä millään tavalla rasismiin, mutta mä tiedän, että rasismisanaa väärinkäytetään monissa yhteyksissä tarkoittamaan myös erilaisia fobioita ja vihamielisyyttä, tai ainakin koettua, tulkittua sellaista. Myöskään siinä, että haluaa, että suomalaisten veroeurot jää suomalaisten käsiin, eikä niitä lähetetä ulkomaille esimerkiksi kehitysavun muodossa, niin myöskään siinä ei ole mitään rasistista. Meillä on oikeus suomalaisilla meidän suomalaisten veroeuroihin ja siihen, että se käytetään suomalaisten hyväksi. Mä oon hieman kyllästynyt jopa kertomaan näitä perusteluita näiden asioiden ei-rasistisuudelle, koska näiden pitäisi olla itsestään selviä, mutta ilmeisesti Suomessa tarvitsee edelleen vakuutella joillekin ihmisille, että siinä ei ole mitään rasistista, jos sä et aja kaikenlaista maahanmuuttoa Suomeen. Jos sä et halua, että meillä opiskellaan pakkoruotsia, jos sä et halua, että alaikäiset vaihtelee omasta tahdostaan sukupuoltaan, tai että meidän veroeuroja lähetetään muualle maailmalle. Nämä ei ole rasistisia kannanottoja. Ja mistä mä oon ehkä enemmän huolissaan kuin omasta kunniastani tällaisissa kysymyksissä, että apua minua syytettiin rasistiksi. Enemmän mä oon huolissaan siitä, että jos opettajalla on näin huono arviointikyky, ja opettaja kokee tuollaisessa tilanteessa, että mä oon kutsuvieraana paneelissa edustamassa perussuomalaisten linjaa, omaa ehdokkuuttani hyvähenkisessä paneelissa, että hän kokee tarpeelliseksi tulla haukkumaan mut rasistiksi sen paneelin jälkeen. Täysin perusteetta. Niin miten hän suhtautuu omiin opiskelijoihinsa, niihin oppilaisiin siellä tunneilla, jos he esittää eriäviä mielipiteitä? Jos he on sitä mieltä, että Suomeen tullaan vaan töihin ja täällä ei tulla tekemään rikoksia, tänne ei tulla humanitaarisin syin, tänne tullaan tekemään töitä. Tai mitä jos heidän oppilaansa miettivät, että sukupuoli on vain 2 ja se on muuttumaton biologinen tosiasia? Onko sekin rasismia? Mä oon huolissani siitä, että jos meillä on oikeasti täällä Suomessa opettajia, joilla ei mitään käsitystä oikeasti, että mitä rasismi on. Miten ei ole ymmärrystä siitä, että rasismi tarkoittaa rotusyrjintää ja se tarkoittaa sitä, että ihmisiä laitetaan eriävään asemaan heidän ihonvärinsä, rotunsa, etnisyytensä tähden. Mihinkään näistä ei syyllistytty tänään siellä koulun paneelissa, eikä ole myöskään yleensäkään syyllistytty perussuomalaisissa läheskään kaikissa tapauksissa, kun näitä rasismisyytöksiä viljellään. Aivan samalla tavalla kuin pääministeri Marin viljelee rasismisyytöksiään, niin aivan samalla tavalla me kuullaan perussuomalaiset toimijat ympäri maata, erityisesti näin vaalien aikaan, syytöksiä rasismista ilman, että siihen on mitään perusteita. Ja mä olen huolissani erityisesti niistä ihmisistä, jotka joutuu kasvamaan sellaisissa ympäristöissä, missä ihmiset viljelee tällaista aivan käsittämätöntä rasismikäsitystä. Siis sitä, että se on rasismia, jos sä oot erimielinen poliittisista kysymyksistä ja niistä poliittisista valinnoista, mitä täällä Suomessa tehdään, jotka nekään ei ole nyt liittynyt, kuten tässä nyt edellä jo totesin näistä 4 tapauksesta, mitenkään ihmisen rotuun, etnisyyteen, ihonväriin. Mikään näistä ei ollut rasismia, ja jos olet niistä eri mieltä, niin sä oot väärässä.
Mikään näistä ei ole rasismia. Ja on valitettavaa, että opettajan koulutuksen käynyt ihminen luulee niin.